Miten kysyä ja vastata suomeksi? On paljon erilaisia kysymyssanoja. Kuka sinä olet? Persona. Kuka sinä olet? Minä olen Leena. Tässä on minun äiti. Hän on Leena. Kuka sinä olet? Persona. Jos ei ole ihminen, ei persona, kysyn, mikä tämä on? Mikä tämä on? Tämä on sinivuokko. Kukka, sinivuokko. Mikä tämä on? Ei persona. Tosi usein kysymme, mitä? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Mitä sinä haluat? Haluatko kahvia vai teetä? Ruoka ja juoma. Mitä sinä haluat? Kaupassa myyjä kysyy, mitä saa olla? Mitä sinä haluat? Hän ei tiedä vielä konkreettisesti, mitä sinä haluat. Mitä saa olla? Mitä kieltä sinä puhut? Mitä kieltä sinä puhut? Minä puhun suomea, ruotsia, englantia, vähän venäjää, saksaa, viroa. Mitä kieltä sinä puhut? Ei persona. Mutta jos on esimerkiksi rakastaa, verbi rakastaa, on persona, ketä sinä rakastat? Äiti rakastaa lasta. Tässä on minun äiti ja minä. Minä rakastan äitiä ja äiti rakastaa minua. Ketä sinä rakastat? Ketä ja mitä? Millainen, minkälainen? Millainen sää on? Esimerkiksi keväällä. Millainen sää on? Aurinko paistaa kesällä. Millainen sää on? Syksyllä tuulee paljon. Tai talvella sataa lunta. Millainen? Mistä sinä olet kotoisin? Mistä sinä tulet? Mistä sinä olet kotoisin? Minä olen kotoisin Suomesta, mutta Donna on kotoisin Englannista. Tai Irina on kotoisin Venäjältä. Mistä sinä olet kotoisin? Mistä? Minkä maalainen sinä olet? Minä olen suomalainen. Tämä poika, Eemeli, on myös suomalainen. Mutta tämä mies on amerikkalainen. Hän on amerikkalainen. Minkä värinen? Mikä väri? Minkä värinen? Oranssi, vihreä, keltainen, liila. Minkä värinen?
Milloin? Kesällä, talvella, syksyllä, aamulla, joulukuussa. Syksyllä. Mitä kello on? Mitä kello on? Kello on 1:30. Kello on 5:55. Mihin aikaan sinä menet nukkumaan? Mihin aikaan? Kello 12, 12. Mihin aikaan? Missä sinä asut? Missä sinä asut? Tämä on minun isän ja äidin piha. He asuvat Valkeakoskella. Tässä on minun isä ja lapsi. He kävelevät. Tämä on Painontie. He asuvat Painontiellä Valkeakoskella Suomessa. Kuinka kauan sinä olet asunut Suomessa? Kuinka kauan? Kysymys. Minä olen asunut Suomessa 48 vuotta koko elämän. Sinä voit sanoa, minä olen asunut Suomessa 1 vuoden, 5 vuotta, 2 vuotta ja 3 kuukautta. Kaikista verbeistä voi myös tehdä kö-kysymyksen. Jos on kö, ei tule kuinka kauan, missä, milloin, minkä maalainen, mistä, millainen. Ketä, mitä, kuka, mikä. Ei tule kysymys sanaa. Jos on ko, kö, on verbi. Ei missä, mistä, mihin. Asua. Asutko sinä Lapissa? Oletko sinä naimisissa? Puhutko sinä suomea? Asua, olla, puhua. Asutko sinä? Joo. Ei. Oletko naimisissa? Joo. Ei. Puhutko suomea? Kyllä. Ei. En. Vastaus normaalisti. Joo. Ei. Juotko sinä kahvia aamulla? Syöttekö te paljon pullaa? Asuuko Anna Karesuvannolla? Kävelevätkö he paljon? Joskus on ko, joskus on kö. Tämä ko tulee, jos siellä sanan alussa on a, o tai u. Täällä on o, u, tulee o. A, u, tulee O-ko. Jos sanan alussa täällä ei a, ei o, ei u, tulee variantti kö.
kävelevätkö? Ei a o u. Täällä on ö. Tule ö. Syöttekö? Voi myös kysyä negatiivisesti. Eikö Anna juo kahvia? Tai eivätkö he asu Lapissa? Asutko sinä Lapissa? Puhutko sinä suomea? Juotko sinä kahvia? Otatko sinä lisää leipää? Tuletko kylään meille? Menetkö ulos? Ajatteletko joskus minua? Haluatko karkkia? Vastaatko kysymykseen? Häiritsenkö minä sinua?